toimiva hybridiopetus on vuorovaikutteista ja toiminnallista. Kotitalousopetuksessa on aina tärkeää, että käytännön toiminta on vahvasti läsnä ja sen takia se myös hybridiopetuksessa tarvitaan siihen mukaan. No, mehän on siis jouduttu hybridiopetukseen tilanteiden pakosta, eikä ole ehkä pystytty miettimään, että sopiiko se tähän vai eikö se sovi. Mutta se on siis laitettu sopimaan tilanteisiin, jossa emme ole voineet tavata opiskelijoita kasvotusten. Mutta mihinkä se nyt sitten ihan oikeasti sopisi, jos saisi valita, niin edelliseen vastaukseeni viitaten semmoisiin tilanteisiin, missä opetuksen, oppimisen vuorovaikutuksellisuus ja toiminnallisuus säilyy. Se muuttaa sitä opetuksen järjestämisen, opetuksen suunnittelun ja järjestämisen kautta. Se on ehkä aika kohtuuton yhden esimerkiksi opettajan harteille yksin laitettavaksi. Et siinä tarvitaan lisäkäsiä ja kollegaa ja vertaistukea ja ehkä myös opiskelijoiden rooli on vähän erilainen. Eli siis se pakottaa yhteissuunnitteluun, se pakottaa yhteisopettajuuteen, se pakottaa toimimaan yhdessä. Ja eiköhän se ole ihan suotavaa meille kaikille. Se yksinkertaisimmillaan on sitä, että yhdistetään opettajan tietokoneeseen webbikamera ja konferenssimikrofoni, jolla se kasvotusten tapahtuva opetustilanne saadaan välitettyä sitten vaikka nyt Zoomin tai Teamsin avulla sinne toisaalla oleville osallistujille. Ja silloin ajatellaan, että kaikki on niin kuin paikallaan, että pysytään, että joka paikassa ihmiset on paikallaan eikä liiku just mihinkään, mutta että ollaan niin kuin samaan aikaan siinä. Niin se on ehkä se niin kuin yksinkertaisin muoto. Mutta sitten kotitalousopetuksessa opetusharjoittelijoiden kanssa me on siis kokeiltu varsin monenlaisia konsteja siihen, että kun kotitalousopetus ei olekaan paikallaan pysyvää ja siinä ei voi olla toinen käsi kamerassa kiinni tai voi olla, mutta sitten jää ei ole työskentelykäsiä. Että kotitalousopetuksen näkökulmasta siinä on monta haastetta ennen kuin se hybridiopetus olisi ihan oikeasti toimivaa ja oikeasti järkevää niin, että siinä tapahtuisi siis oppimista. Paljonhan opiskelijat on käyttänyt kännykkää hyvin monella tavalla ja luovilla ratkaisuilla, mutta että sitten me on siis innostuttu kokeilemaan GoPro-kameroita ja gimbalia. Mä voin vähän näyttää näitä tässä on siis GoPro-kamera, tämä on siis pieni. Tämä on kämmenen kokoinen ja kotitalousopetuksessa ehkä vähän uusi kamera, mutta paljon siis muilla elämänalueilla käytetty. Ja me on siis käytetty nyt tätä sillä lailla, että tämä pieni kamera on kiinnitetty valjailla tähän rinnan yläpuolelle. Ja se on siis niin pieni, että sitä ei siis huomaa ja se ei millään lailla myöskään häiritse työn tekemistä. Ja kädet on vapaana, pystyy siis toimimaan ja käyttämään kumpaakin kättä ja sitten kuvakulman saa säädettyä haluamalleen tavalla. Ja sittenhän se kuvaa kaiken, mikä siihen linssin kohdalle osuu, että se tuo myös sit paljon uusia haasteita siihen videokuvaamiseen.
mutta kädet saadaan vapaaksi. Tämän toki voisi laittaa siis myös kypärällä päähän kiinni, mutta sitten siitä tahtoo tulla vähän semmoinen niin kuin pyörryttävä olo, kun pää ei pysy paikallaan. Mutta tässä kohtaa se kamera pysyy hyvin paikallaan. Eli videokuvaamisessa käytetty tätä videoiden tekemisessä, mutta sitten myös ollaan harjoiteltu ja yritetään harjoitella live-striimausta ja ainakin niin kuin pieniä pätkiä saadaan sujumaan niin, että pieniä live-striimauspätkiä saadaan vaikka sitten Zoomiin tai Teamsiin. Toinen, mitä on kokeiltu, niin on gimbaali. Eli nyt mä kuvaan kuvaajaa. Ja eli mulla on siis oma älypuhelin tässä ja tässä kuvausvarressa kiinni. Ja se ilo, mikä tästä on, niin kun mä kävelen, niin se kuva ei heilu. Tai jos mä juoksen tai kiirehdin paikasta toiseen, niin se kuva pysyy siis vakaana. Ja kotitalousopetusta tietysti tämä ilo sekä tuossa GoProssa että gimbaalissa on se, että sitten päästään sieltä kotitalousluokasta pois. Päästään siis niinku todelliseen oppimisympäristöön, päästään kauppaan ja päästään metsään ja päästään torille ja päästään ehkä tekemään asiantuntijahaastattelu gimbaalin avulla ja sitten se voidaan välittää suorassa striimissä sitten. Viime keväänä siis opettajatyönsä tutkijana opintojaksolla, niin sen loppuhuipentumassa semmoisessa kevätkarnevaalissa, niin siinä meillä oli siis itse asiassa virtuaaliset kakkukahvit, jotka me siis toteutettiin sillä lailla, että kun oli siis niin kuin normaali Zoom-konferenssi tai webinaari, niin sitten sen yhteydessä aina seurattiin, että mitä opetuskeittiössä tapahtui, että miten se kakkukahvien valmistaminen eteni. Ja sitten kun oli seminaaripäivä päätöksessä, niin sitten siellä oli myös suklaakakku ja tuulihatut valmiina. Mutta semmoinen konkreettinen esimerkki viime keväältä, itse asiassa tammi-helmikuulta on tältä samaiselta opettajatyönsä tutkijana opintojaksolta, jossa siis opiskelijaryhmän tehtävänä oli kehittää kotitalousopetusta perusopetuksessa ja he piti siis muutamia tunteja ja sitä aina kehitti sitä omaa opetusta siinä välissä ja se oli etäopetusta ja se oli sillä lailla etäopetusta, että se opiskelijat toteutti sen täällä Helsingissä Siltavuoren penkereillä, mutta oppilaat oli toisella puolella Suomea ja se oli samanaikaisesti tapahtuvaa opetusta, joka tehtiin muutamalla kännykkäkameralla ja muutamalla läppärillä ja kiinteällä tietokoneella Teamsin. Oppilaat oli Teams-yhteydellä siinä ja siinä siis valmistettiin hiivataikina ja tehtiin siitä erilaisia hiivataikinaleivonnaisia ja sitten siinä oli myös tavoitteena kuvata niitä, että oppilaat sitten kuvasi lopputuotoksia ja että siinä oli myös sitten semmoinen niin kuin ruokakuvauksellinen elementti siinä mukana. Mutta sitten aina oppilaat aina välillä tuli sen taikinakulhon kanssa siellä siihen kameran eteen siellä kotitalousluokassa ja näytti, että onko tämä hyvä nyt ja vieläks pitää alustaa ja miltä näyttää. Ja opetusharjoittelijat Helsingissä sanoi, että jatka vielä vähän, että alusta vielä vähän lisää ja nyt voi leipoa ja nyt voi kaulita. Ja kuuluuko, että siinä on siis niinku sen normaalin opetusstressin lisäksi sitten digitaalisen teknologian mukanaan tuoma stressi. Ja sitten se muun muassa tuntisuunnitelmassa näkyy sillä lailla, että siinä tuntisuunnitelmassa on yksi sarake lisää, jossa lukee, että tässä kohtaa tämän puhelimen kamera päälle ja tässä kohtaa tämän tietokoneen ääni pois. Ja että siinä on myös siinä on paljon työtä vaikeiden ja haastavien asioiden kanssa tekemisessä, että hybridiopetus vaatii paljon ja siihen toivottavasti sit myös saadaan paljon tukea. Yhteistyötä.
ja yhteistyötä ja toisen opettajan kanssa yhdessä tekemistä, yhdessä suunnittelua, yhdessä toteuttamista, yhdessä arviointia, yhteisopettajuutta. Se pakottaa tekemään työtä yhdessä siihen. No mä toivon, että se on valoisa. Mä toivon, että se on semmoinen, että tämä teknologia on kaikkien saatavilla. Ja mä toivon, että digitaaliseen teknologiaan on sekä että siihen on rahaa saatavilla, mutta että sit siihen on myös saatavilla tukea sen käyttöön. Niin, ettei käy sillä lailla, että hybridiopetus on vain joidenkin oppiaineiden toimintaa tai joidenkin opettajien toteuttamaa, vaan että hybridiopetus on semmoista, joka on kaikille yksi kiva uudenlainen tapa opettaa.